jo. Pätkän verran tuuli jo. Vaihtumassa. Näyttää uusilta. Joo, on tuossa tuollaisia värillä merkattuja pölkkyjä, että olisiko ne lähdössä siitä pois. Thank you.
Tässä vähän ikään kuin hokotellaan vähän niin kuin rikkumaan määräyksiä. Eikös tämä nyt ole vähän niin kuin rautatiealoitte tässä näin, että kuitenkin siellä on tuollainen sillassa sivusilta. Tässä on nyt puolikkaalla. Onko se parempi?